No moi. No Älä mene moi. piiloo, sika. En mä. Hyi. Okei. Diversity. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Mä unohdin jo, että meillä oli labyrinttejä täällä. Joo, olihan meillä. Kai me lähdetään vaan matkaan. Joo. Mene vasemmalle. Mä menen tänne suuntaan. Mä kokeilen tätä perinteistä keinoa, että seurata vasenta seinää. Katsotaan, miten pitkälle se johtaa. Mua vähän pelottaa, mua on peloteltu joistain näistä. Ai, jäi. Joo, muakin on pelotettu. Tää on oikeesti aivan hirveitä kulma tää loppu. Joo. Se joku pako juttu on vissiin kuulemma karmea. Mikä pako on kuullut? Escape. Aa. Enpä tiedä sitten, että onko oikeasti näin, mutta tässä menee varmaan toiset 3 tuntia. Se voi hyvin olla. Musta tuntuu, että en mä kierräkään ympyrää. Sulla menee aika hyvin. Se on ton seinän toisella puolella. No. Pääseksä sitä kautta? Mä en tiedä. Hei, nyt mäkin oon aika. Eiku hei, tää on umpikuja. Umpikuja ei oo hyvä juttu. Tää taitaa mennä. Joo, menee tää. No katsotaan, miten pitkästi mä joudun kiertämään täältä, jos. Vai onkohan tässä vaan yksi oikea reitti sitten? Yksi varmaan. No ihan paska. Eiku, tulee sekin. Tuleeko? Tulee. Yes. Oi, ihan uutta. Meni ohi. Mä kierrän tuota vasenta laitaani. Piti käydä tuollakin. Yes. Arva, mitä multa on kyselty aika paljon. No. Miksei sulta tuu videoita? Oh shit, niin on multakin. No kun mä latasin taas mun kaverin kanssa pelailin Divertysityy. Ei Divertysityy, vaan nyt se unohtu. Toi Starbounty, niin mä unohan laittaa se aina yöksä rendaamaan, kun mähän pystytellen mun leivän pahtimella päivällä rendaamaan. Eilenkin meni vähän myöhään nukkumaan kieltämättäni. Toi ei oo hyvä nappi, ei paineta sitä. Mutta joo. Siis videoita on tulossa sulta kuitenkin. Tulossa on. Hyvä. Loistavaa. Onko Starbound hyvä? On. Sun pitää hommata se ja tulla pelailemaan meidän kanssa. Mulla on se. Mua on hirveän monet pyydänyt pelaamaan kanssaan sitä, mutta mä oon oikein ehtinyt. Homma. Mä opin sen jo. Mulla se on aivan se loistava jo. Peli. Eikö joo, pelaa asena. Enköhän mä sitä jossain vaiheessa pelaa. Hyvä. Mulla on vaan ongelma juuri peliseuran valinnan kanssa, koska niin monet on kysyneet multa. Otat kaikki mukaan. No justiin. Semmonen oikein kunnon iso porukka. Niin. Tää on ikävää, kun pelataan tässä 1-6-4, niin mulla just tää mun hiiripindausta tuohon juoksuu. Ahaa. Eihän tässä ole koko versiossa sitä. Niin justiin se tässä on ongelmana. Oh shit. Siitä se kive upo on ollut se nappi, jota pitänyt painaa. Niitä on täällä montakin. Ah. Tossakin oli äsken. Viekö se johonkin? Täällä on monia tunneleita. Ah. Mä veikkaan, että tääkin. Pitää katsoa tarkkaan noi kyltit, jos joku niistä onkin, että painapas tästä. Nyt löyty! Hei! Missä sä oot? Siellä päin. Täällä. Hei! Ainakin toivon mukaan. Ainakin tällainen kiva pudotus taas. Wow. Joo, oli se. Loistavaa. Mä jäin tuohon odottamaan siltä varalta, että ei olisi ollutkaan. Oi, mä saan soihtuja näistä. Oh. Voin merkitä reittiä. Tuossa on vielä sulle 32. Ai, mä otin 64. Joo, mä otin 64, mutta mä otin toisen. Ei. Oh shit. Ei oo todellista. Ei paska. Ei, kuolin mäkin. Me ei menetä. Me menetetään noita soihtuja. Miksi pitää ei olla onneksi tässä? Mä haluun jo mennä. Elää lyö mua! Elää lyö mua! Sika! Säkin lyöt mua. En lyöny. Löit. En mä. Se meni sitten jotenkin randomisti varmaan. En lyöny. Kato nyt. Ei lukenut, että mä yritin. Eikö sä yritit paeta mua? Joku näkymätön sika löi mua. Niin.
Miksi tää ei toimi? Mene tuohon. Okei, okay, mä menen. Eiku, noni. Pitäisikö paskoa toi koko opitosta? Ei tarvitse odotella. En jaksa. Pois estä. Ai ai. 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 Mä inhoan labyrinttejä. Mutta mä taitan lähteä tänne suuntaan. Okei, mä menen sitten perkataan tänne. Ne paikat, missä me ollaan käyty, siis jo, mitkä umpikojuja näillä soihduilla. Joo. Olisin merkannut, jos olisin säilynyt hengissä. Eli tää on umpikuja ainakin. Ai. Ai. Ai ai. Miksi pitää palaa? Tuo oli umpikuja. Au! Tää on ihanaa. Tää on. Oi tää ei. Hei, älä juokse mun läpi, kun hämännyn. Anteeksi, tää on kuulemma hemmetin pitkä vielä. Oi ei. Au, au, au. No. Älä nyt noin voi pää. Tuskaa. Mites kubismissa sujuu? Ihan hyvin, kivasti pelaajia ja kivasti bännittyjä. Trollerikin alistut kreffaamaan. Aijaa. Hyi troller. Hyi hyi. Niin. Mä en nyt pääse tästä ensimmäisestä. Tää on ihan miten ne on pystynyt tehdä tällaisen, siis ihan kun tää ois kertynyt ympyrää, mut ei. Moi vitsi. Tää vaan jatkuu ja jatkuu. Eli siis tänne. Au! Au! Mä en tiedä, tunko mä koskaan selviämään tästä. Toi ovi varmaan suljetaan sen takia, koska se näyttää sitten alkupaikan, niin kun siinä on seinät joka puolella. Mä löysin keskiosa! Menikö sä tästä yhdestä risteyksestä suoraan vai oikealle? Mä en muista. Ei. Mutta täällä on silleen, että timantti, kulta, emeraldi ja sellaiset paikat. Oo. Täällä on checkpointti. Okei. Okay. Koita löytää. Mä menin ihan random suuntaan. No random suunta ei oo hyvä. Nyt mä testaan, onks tää edes checkpointti. On au, tää. Au. Mä veikkaan, että sä olisit mennyt suoraan. Okei. Okay. Mä nyt kierrän tätä vasenta laitaa, koska en tiedä mitä muutakaan tehdä. Ai ai, ai ai. Ha, täällä on ainakin sun soihtu, joten sä oot varmaan mennyt tästä tänne. Se oli eka kerta, mutta mä vaihdoin sitten suuntaa vähän. Että siinä soihtun päin, kun et mene, niin kaikki on hyvin. Hei, sä oot ihan lähellä! En oo enää. Takana. Se on siinä kulman takana. Oi paskaa. Avaudu ovi. Mä haluan sinne. Siinä vaan spämmäät mulle checkpointtia oikein, että näyttelet, että täällä päin. Täällä päin. Oi voi. Jää suuntaan tästä. Ai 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 ai. Ai ai ai, minäkin palaan. Lopeta nyt se palaaminen. Saisi jotain maitoa tai vettä tästä edestä tosiaan. Vesi ois kiva. Kuolenkohan mä? No. Kuolen. Mä menen kattoo kultablokki ekana. Okei. Okay. Mä yritän täällä edelleen päästä sinne. Mä olin tulessa, mutta muhun ei sattunut. Joo, se on joskus sellainen. Se on hyvä asia, että semmonen. Ei, ei, ei! Ei, ei! Nää laavahuoneet on pelottavia. Eikö tää koko juttu ole laavahuone? Joo. Nää on pelottavia. Älä palaa. Please, älä kuole. Ei, ei, ei.
Voi muu. Munkki. Munkki itelles. Ei Vildu, sä oot ihan mun lähellä. Mä oonkin. Päät sitten seinän läpi vaan. En ehkä yritä. Kiertääks tää ympäri? No, sellaisesta paikasta mäkin muuten meni. Et se kierti ihan kun ois kiertänyt ympäri, mutta ei kuitenkaan. Mitä ihmettä? Miten tää toimii? Mä en tiedä. Mutta hei, tää on umpikuja! Okei, mäkin olin siellä umpikujassa. Sieltä lähtee sitten toinen tie. Oisit sanonut, että tää on umpikuja. Sitä samaa tietä kun lähdet. Mä menin samaan paikkaan kuin äsken umpikujaan. Mä en ole varma, että mistä kohtaa se, mikä on viimeinen risteys ennen umpikujaa. Au. Mä luulin, että se ympyrää kiertävä juttu oli niinku oikea reitti, koska sä puhuit siitä silloin. Ahaa, siis siellähän mä kävin jo. Se ei ollut se paikka, mihin piti mennä. Ahaa. Ilmeisesti. Hetkinen, siinä oli soihtu siinä toissa kohtaa. Ai. Mä oon tuhlannut yhden soihdun. Mä oon kaksi. Ei olekaan kuin kolme. Onko tähän mukaan sitten se ympyrän kierto? Käy äkkiä kattoo täältä. On tää. Mutta siinä on soihtu siinä toissa reitissä. Janski! Siis sieltä, minä muista. Siis eikö soihtuja laiteta niihin umpikujiin? Mä en ole laittanut oikeastaan mihinkään kuin randomilla. Randomilla soihtuja? Niin. Sikaa! Mä en luottanut niihin, että mä en ole mennyt niihin, missä on soihtu. Oi voi. Pitääkö mun sitten mennä tästä? Oh shit. Mä en nyt voi luottaa mihinkään enää. Ota ne pois. No kun täällä on monta semmoista reittiä, että mä en tiedä. Pitäisikö mun tulla pelastaa sut sieltä? Pitäis. Oh shit, mitä mä sinne löytäisin takaisin? Mun pitäis kuolla, että mä pääsen siihen yhteen kohtaan takaisin. Nyt kun muistaa se, mistä väristä mä tänne tulin. Mä nyt kokeilen tuota yhtä reittiä, jos se on suihtu. Olisiko se ollut emeraldi, mistä mä tulin? Kyllä mä ehkä selviän. Mä kokeilen tuota systeemiä. Joo. Sä olit melko lähellä mua äsken. Niin oli, mutta se oli umpikujaa. Höh. Jätkäs pämmii random soittuja. Hiljaa. Ei. Ei, random soihdut on kivoja. Ei ole. On. Ei ole. Kuitenkin tykkäät. En tykkää. Ei. Mä leikkaan siis tätä nyt randomisuudesta. Mä en muista nähdä, mistä mä tulin. Tää näyttää koko ajan, että olis umpikujia. Hei, mä näin sen paikan! Näitkö? Se oli justiin siinä randomisoidun takana, sika! Niin mä sanoin! Oi vitsi! Aikaa muista. Ai. Me tarvitaan muuten kohta Wildcraftiin uusi labyrintti, että sä tiedät. Okei. Laavalabyrintti voisi olla aika julma. Mä oon kubiinkin ajatellut tekevän, niin mä voin kopsailla sitä sitten sinne päin myös. Mä teen sen mennä käsin nyt. Tulee vähän haastavampi ja hienompi. Tänne mä laitan masujenne tekemään. Se on aika julmaa kyllä. Ei nyt mä oon tulessa, mutta mä oon niin lähellä tuota paikkaa, että apua! Yes. Onko tää checkpoint? Tää on checkpoint! Yes, mä selvisin! Hyvä. Mihin suuntaan mun pitää mennä tästä? Mä en tiedä. Siis mä muistelisin, että mä oon käynyt. Mä kuolen nyt. Missä suunnasta sä tulit muuten äsken? Mä veikkaisin, että täältä. Mä katon äkkiä tästä. Joo, täältä. Joo, eli sinne me tuskin halutaan enää palata. Laitetaan tuo tuohon. Joo. Soihtuja nyt vaan umpikujiin. Joo. Älä vetää tätä kultimanttia nyt. Onko sä kullan käynyt? Jotenkuten, mutta se näytti vähän eksoottiselta, joten ei, kiitos. Mä menen sitten emeraldiin. Huhhuh. Aikamoinen labyrintti. Jos ne muut tulee olemaan vielä vaikeampia... Mä löysin sen!
Löysit vai? Ei. No sitten mä kuolen ihan tahallani sinne menee, tässä. Sinne mennään kullasta. Okei. Okay. Sata varma, koska mä menin timantista. Mä näin sen tuolla. Mä menin laavaseinän läpi sinne. Eli se okay. on kullasta jossain. Koska se on siellä päin. Okei. Okay. Se on, pitäisi tästä mennä periaatteessa oikealle päin. Okei. Okay. Tulla. Katsotaan. Me luotamme sinuun, Janski. Sinne. Tästä pitäisi pikkuhiljaa lähteä kääntymään. Täällä kääntyy. Vasemmalle vai oikealle? Sieltä. Tänne. Ai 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 ai! Tönit mua! Anteeksi. Löyty! Mä palaan. Mä löysin sen. Mä hiilaan hetken tässä, jos mä en joo, kuole. Täältä näkee, mä oon täällä ylällä. Mä kuolen. Joo, mä voin opastaa sut suoraan. Hei! Hei! Moi! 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 Se oli tarpeeksi lähellä. Se ei jau. Ihan uutta. Ihan. Oisin tiedonnut takaisin ihan alkuun. Onneksi mä pääsin kuitenkin siihen, tai olisin päässyt siihen normitsekpointille, että sitä ihan aikaa ei olisi voida tarvinnut. Hienosti kuolit. Kiitos. Oi vitsi. Mutta mieti, kun tulee ensi päivityksessä niitä näkymättömiä seiniä. Se on hyvä juttu. Niitä on kyllä tarvittukin. Niin onkin siis. Niillähän voi tehdä vaikka mitä. Niinpä. Esimerkiksi servulla. Au. Okei. Tosin mä tiedän, miten niitä nytkin tehdään. Joo, kyllähän niitä keinoja on. Ja hei, mä saatiin villa. Yes! Violetti, tuohon. Violetti, tule. Violetti. Piilotti. Noniin. Noin, yeah. Viilotti tuli. Yeah. Viilotti tuli.